on punaiset silmät. Niin muuten on. Näytän. Vittu, että on poltettu muuta. Voi kyllä mitään chanssiä tähän. Mulla on tää peli vittu. Ei vittu, mitä mä Legit just one todistin, shottasin ton, vittu. mitä vittu. Mulla ei oo mitään chanssia tähän vaan. Meikä maalailee tässä paussilla ja broidi on jotain. Vitu kalamies! Jep. Oh, I need to crouch. It's fine, no worry. Niin on. Ihan kaikkea hyvin. What? Yhteysongelma. Ei! Ei! Mitä logos? Halo? Mitä? Väyrä, istu. Ihan periaatteesta. Oh my god. Oh. Hesia vaan en vittu jaksa kuunnella enää. Mitä helvettä, mä hittasis. Hymyiletkö rapu myös silloin kun mä laitan rapuun? Vuu! Mä pelottaa vähän tässä samalla. Rapu! Mä sanoin, että laittaa röödi. Mitä talo suosittelee? Antakaa jotain hyvää röödiä. Ja massi. 3K elo ehkä. Joo, mä mietin, että ei se ihan paskalla. Ei. Niin. Ja koska jotkut on niin, en mä tiedä miten sä tiskasit, mutta siis jotkut tiskaa esimerkiksi juoksevan veden alla. Joo, meikä. Joo, joo. Niin se ei oo mitenkään Miten me ottaa yksi CS vai yhden nopeeksi? Voidaan me mennä. No, oot sä kohta valmis, jos mennään vessaan? What the fuck? Oh my god! mut luikahtais silti vaan. Okei. Okei. Mättiä. Se oli siinä. Vää. Mitä se täällä on? Please. Vitu hyvä Erika.
Aa. Ei. Ei. Aa. Ei. Mä en tiedä miten mä lähden tästä vittu. Tästä kulmasta jopa. Hyvä. Ei. Naama edellä siihen. Vauvat kyllä. Tuu käsi tärisee ihan vitusti. Miten Tuossa sä on voisit vaan. kiertää sen talon kerran? Älä heti erikään heti. Vittu! Miten täällä on pro-runi? Apua. Määrä. Apua. Nyt vois olla fiilistä. Näin! Hyvä fiilis. Hyvä fiilis. Ei. Olikin checkpoint. Joo. Okei. En jaksa. Mitä vittua, Okei. sairas. Nui. Kieltähän. Tää on oikeesti aika kiva. Mun on pakko myöntää. Okei. Mitä? Mies pysähtyy lopussa. VR. VR. Oh. Missä on time? Kasi säädät tosta. Okei. Damn. Noniin, kieli. Jälkeen. Jälkeen. En oo muistanut. Oho. Ekalla. Nice. Sylkäs mun päälle tuo vitun nappi. Bing! Bing. Tuli hyvä. No mitä? Tuo. Bing rappu! Bing. Tuli hyvä. Vitun hyvä. Toi Hesiphusi kysyy, että löysitkö lasta 10 eurosta. Mitä? Okei. Löysin. Jumppukas varmaan. Sama yksi niitä vitun mottipelejä sitten. Se on ihan yksin pelaavaa. Pelasin satana aikaisemminkin. Ai vittu. Hyi vittu. Whisper in my head, the light beside my bed. The night I wished I was dead, and I would never fall asleep. And I would never fall asleep. Ei vittu, hiirestä loppu akku mindruni. Joko tämmönen makka. Mikä vittu tää vaivaa. Nossi valkkaa tätä muuta. Ihan sairas. Mä tekkaan, että sä ymmärrät sen nimen. Bing! Bing! Vittu, miksi en ollut näkemässä?
Tarviiks mulla laittaa mitään muuta kuin unpind W? Unbind, Ei. väli W. Miten on? Vittu sitä ei paineta enää. Alkaa painaa Ei S muuten tosta paineta. lähtee. Kato, Pitää kato. pohjassa. Kato! Mitä? Vittu se tuplaa.